joku ajelu vähän niinku mutkat suoreksi melkein männy, että en tiedä näkyykö se tässä kuvassa, mutta on vähän jarruteltu ja revitelty ja revityksen jäljet mutkaan veetty, että Vinkkiläntien kohdalla. Sitten on tuolla tää Vinkkilä-Uuron tie loppuu tuonne Kivilahen tielle. Ja siellä on sit se T-risteys, kolmioristeys, niin se on veetty suoraan sinne Lepikkoon melkeinpä. En niin tarkkaan kattonut, kun ajoin siitä vähän aika sitten ohi, kun nyt on tulossa kaupoilta, niin kattoo jääkö näin sit siihen kuvaan. Joku vähän lietkö kännissä tai muuten vaan urheilut täällä hiekkateillä hurjastellut, että on mennyt mutkat suoriksi. Tällaista. Pistetään pikakelaukselle tää tienpätkä ja sitten katsotaan näkyykö ne jäljet siellä sitten T-risteyksessä. Tässä tulee, no tässäkin on jarrutusjälkiä aika hyvin, että jo, niin tulee tuota, niin tää tienristeys, niin tässä on veetty vähän niinku, kylki eilen on se mennyt tonne ihan napsahtanut, tuolla on jäljet, renkaan jäljet sitten jäänyt tonne, että napsahtanut on vauhdikkaasti, että onpa vähän vauhtia ollut. Et. Voi. Tulee mieleen se Neste Rallin mainos vanha, missä ne joku vanha pappa ajoi tuollaista T-risteyksestä suoraan, niin jengi juoksee sieltä sitten työntämään sitä pappaa lumihangesta. Oliko se nyt metsätie, mutta sellaista. Onpa ollut kiire, että näillä mennään täällä metsäteillä näköjään. Ei muuta kuin päivän jatkot hurjastelijalle.